Seuraavasta vuodesta piti tulla Jannen vuosi, ja osittain siitä tulikin. Saksan Oberstdorfissa Puikkonen voitti täysin ylivoimaisesti Lentomäen maailmanmestaruuden. Seuraavat jäivät Jarille kymmeniä pisteitä. Itse asiassa kukaan ei ymmärtänyt, kuinka ylivoimainen Puikkonen tosiaan oli. Se koitui myös hänen kohtalokseen. Muutama viikko maailmanmestaruuden jälkeen Puikkonen hyppää metrikaupalla ylipitkän hypyn ja loukkaa pahasti itsensä. Polvi joudutaan operoimaan ja koko ura on vaakalaudalla.